Arktinen banaani on sarjakuvaan erikoistunut kustantamo, jonka tulevaan syksyyn kuuluu aiempaa enemmän myös kaunokirjallisuutta ja lastenkirjoja. Lapinlahden linnuista sekä monista TV-rooleistaan tunnettu Tapio Liinoja ja hänen graafikkovaimonsa Virpi kertoivat 90-luvun mittaan lapsilleen iltasatuja, joissa hiiri ja isännöitsijä seikkailivat kotimeijerissä ja maailmalla. Pian näitä tarinoita sisältävän kirjasarjan ensimmäinen on valmiina tavoittamaan kaikki muutkin lapset ja lastenkirjojen ystävät. Pertti Jarlan Fingerporista on kasvanut jo kansallinen ilmiö. Sarjakuvia on syntynyt myös Lapinlahden linnuista, jolloin Liinoja ja muut lintuveijarit ovat joutuneet uuteen rooliin sarjakuvahahmoiksi. Suomalaisen sanomalehtisarjakuvan mullistaneelta Jubalta ilmestyy jo 13 Viivi ja Wagner-albumi. Voittaako possun iloinen elämänasenne taas kerran pahat enteet?